Joo, eli moikka kaikille, meikäläisen nimi on Glitch ja tänään pelataan Clash Royalea. Ja tää latautui, hyvä. Oi, on mahtavaa. Mä aion tehdä tässä lähiaikoina sellaiset, että mä avaan varmaan niinku 4 silver chestiä. Mä en tiedä mitä järkeä siinä on. Se on joku todella pieni chest opening. Vaikka chestejä on monta, ne on tosi huonoja. Ja mä koitan kerätä siihen chest openingiin samalla crown chestin, niin sillä sais jotain varmaan. Ei, miksi mä ostin? Se oli vahinko. Niin, mulla olisi nyt kysymys, että kumman mä päivittäisin? Mä varmaan päivitän Chapin, koska se on paljon kätevämpi. Mutta tästä dekistä tulisi ihan ylihalpa. Tai no ei se ole kovin sillain ylihalpa. Onhan mä niitä halvempiakin nähnyt. Et mä ajattelin, että mä voisin pistää minionit tähän, mutta mulla on minionhordi 7, joten en mä enää viittis. Et se on levy isommalle. Chapin mä voisin siirtää tähän ja kai mä nyt päivitän sen 7 nyt. Noin. Mä haluaisin niin 8-levulle. Se olisi kivaa. Mulla on toinen käyttäjä, jolla mä oon 10-levulla. Ja sillä sitten mä oon kohta 3/3 levu 11. Elikkä mulla on noin 8000 XP. Hyvän levun vitsi. Vista on paha, että se pistäisi tuohon skarmiin. Ei se pistäisi, ei kukaan olisi niin. Ai niin, se pistää Giantin. Älä hyökkäämään tolle! Miksi? Ei! Kakkaa! Oi sohjolumi. Ei, tää on 2. No, ihan sama. Kyllä me täältä jotenkin pystytään puolustautumaan. Ei väärä suuntaan. Onks toikin olevinaan korttilevy? Näköjään sen mielestä. 1 Baby Dragon. Kuka ihme käyttää sitä muuta kuin tämä tyyppi? Voi vitsi, nyt väärä paikka. Miksi noi vetää noin paljon damagea? Nyt tää taas tekee uuden tollasen hyökkäyksen. No ihan sama, tällä kertaa ei välitetä siitä. Ei vitsi! Miksi mä häviän aina kaiken? Voi kakka. Miten tää on näin hyvä? Mä en pysty puolustamaan. Montako se pikkiä tää käyttää? Toi oli kyllä kova pelaamaan. Ihan yllättävän kova. Uutta ei pikkiä. Tornado ei ole kyllä mun mielestä kovin hyvä, että no älkää ikinä laittako Pekkaa Kingstoweriin. Mä oon testannut sitä ja se tuhos mun Kingstower suoraan. Se oli mun toisella käyttäjällä. Silloin mä olin 8-levulla ja sillä vastustajalla oli 6 Pekka.
Joo. Plantesti alkaa huomenna. Mikä mun treeneri on? Peaceful, joo. Tää on aika helppo hoidella. Paitsi, että täällä on aika kovan levun kortit. Ehkä varmaan paremmat kuin mulla. Kuten näette. Mutta tää on aika helppo counterata tää treeneri. Alkeellinen hyökkäys, kuten aina. Sitten sieltä vaan miniohorkella. Ihan sama. Tuolta noin. Tää on kestänyt minuutin ja mä oon vetänyt aika paljon mun trainerille lämää. No ja archerit tuhoskin ton. 1 archeri, hehe. Nyt niitä on taas 3 niin. Noniin. Noin helppo on treineri. Tai no riippuu miten pelaa, että mä pidän tällaista halpaa dekkiä ja sillä sitten hyökkäilen aina sillä, että mulla olisi kaikkea näin eliksiiriä puolustettavaksi. Mut se on mulla sellainen alaraja, että jos on alle 2,5, niin ei siinä ole enää mitään järkeä siinä dekissä. Että silloin se alkaa olla jo vähän sellainen liiallinen. Nämä on joitain mun oma keksimiä dekkejä, että näitä mä oon ihan randomilla laitellut kaikkeen, mutta tää on se mun dekki, jota mä nyt tällä hetkellä käytän oikeesti. Jota mä oon käyttänyt viimeisessä, ellei laskea arrovien muutosta, niin mä oon pelannut sillä 1, 2, 3, 4, 5, 6 battleä. Oon pelannut sillä dekillä ja mä oon aika useat voittanut. Tuosta 1, 2, 3, 4. 4 voittoa ja 2 häviöä sillä dekillä, joten mun mielestä se on tällä areenalla tää dekki on hyvä. Mut sit kun mennään vähän ylemmäs, niin ei tällä varmaan enää. Tai sit se riippuu vaan mun korttien levuista. Joo. Eli tällainen video tällä kertaa. Muistakaa ihmeessä painaa tykkäysnappia. Jos ette ole vielä tilannut, niin tilatkaa please kanavaa. Se on nyt videon parin. Moikka!